No tervepä taas. Sehän olisi kebab-rullatestin aika. Käytiin tuon pikkueliksen kanssa tuossa Pattioen pizza-kebabista hakemassa kebab-rullatestin. Ja tätäkinhän oli joskus toivottu, niin leikataanpas tuosta puoleksi ja aletaan maistelemaan, mille se maistuu. Joo, nythän se on kebabrulla leikattuna puoleksi tuo pikkueliksellä tuo toinen puoli, niin täytyy kyllä sanoa nyt, että voi jo tässä vaiheessa sanoa, että kebabrulla näyttää kyllä salaattirullalta. Hyvin vähänlaisesti on tuolla reunalla tuota kebabia. Siitä sanoin tuossa pikkuelikselle, että hyvältä näyttää tuo kuori, ainakin tuo tuommoinen ohuut, että ei ole semmoinen paksu. Mutta maistellaanpa nyt sitten, kun on kerta ostettu, että mille maistuu. Ja kastike pitäisi olla keskivahva. Niin minä ainakin kun puhelimella tämän tilasin. No ei tuo kastike kyllä ainakaan tulista ole. Eikä, tai sanotaan, että ei se ainakaan keskivahvakaan kyllä ole. Voisi melkein, että monessa paikassa on mietokastike jo tulisempi. Ihan hyvän makuun. Mutta onhan tuota lihaa, niin onhan tuota kyllä vähän. Ja tuota tosiaan toivetesti. Ja nimenomaan Pattioen pizzakebabista, kebabrulla, niin toivojana oli hevimies 1984. Ja käsitykseni mukaan hän itse myös asuu täällä Pattijoella. Ja kun katsoin noita toiveita tuosta vihkosta, niin rullakebabia oli toivonut myös testin Petri 1590. Niinhän se oli. Niin se oli. Mitä sanot mausta? Ihan ok. On, mutta tuota niin, täytyy sanoa, että osan tähän lihaa vähän enemmän mahtun. Ois. Tuossa ennen syöntiä, tai ennen videoaloitusta arvioitin tuota painoa, niin tultiin siihen tulokseen, että tämä ehkä semmoinen joku noin 800 grammaa saattaisi painaa. Enemmän kuin 0,5 litra limukkapulla, mutta vähemmän kuin 2,5 litra limukkapulla. Tämä on kyllä sen kokoinen rulla, tai semmoinen, tässä on niin vähän tuota lihaa, että tämä kyllä olisi vetänyt yksinkin. Ja tämän, tuota, hinta oli 13 euroa. Että tuota, tuolla on tuommoinen noin ehkä 0,5 sentin kerros tuota. No en tiedä. Aika harmi, kun on maku on ihan hyvä. Salaattia ja tomaattia täällä on ainakin ja kurkkua. Onko muuten sulla tullut sipulia yhtään vasta? En mä ainakaan huomannut. Sanoiko näin, että siitä tykkään, että tuo on tosiaan tuo kuori on tommonen ohkainen. Mutta liha olisi saanut olla enemmän. Jos tässä on keskivahva kastike, niin se ei kyllä ole keskivahva. Sanotaan, että 13 euroa hinta, niin tämä on aika heikko. Aika heikko. Maku pelastaa kyllä paljon. Siinä mielessä onkin harmi, että kun tämä on. Tuo liha maistuu kyllä hyvää. Tuota niin. Arvosanaksihan tälle voisi antaa, ottaen huomioon nuo edellä mainitut jutut, niin tuota,
Maku tässä on kyllä hyvä. Se pelastaa. Mutta muuten kyllä, niin voisin sanoa, että tämä on pettymys. Ja näin ollen, nyt pidetään tiukka linja. Minä annan tälle arvosanaksi 2/5 ja senkin vaan sen takia, että tämä oli ihan hyvä maku. En anna enempää. Mitä sanot sinä? Mä mietin 2/2. Pistetään 2/2. No sehän on keskiarvo, jos ajattelee. No niin. Meidän yhteiskeskiarvosana 2.25/5. Enemmän jos olisi ollut lihaa ja tulisempi kastike, niin taas ollut saanut paremman arvosanan, mutta semmoista. Onpahan nyt testattu tämäkin. Ei tuosta paikasta ainakaan kebabrullaa kannata toista kertaa mennä hakemaan. Ja kebabi on joskus testannut, se oli ihan hyvä. Ja pizza tuossa on ihan perustasoa, että muuten kyllä, mutta tämä nyt ei ainakaan. En tiedä sitten, että vaikuttaako se kuka on tekemässä, mutta näettehän te nyt itsekin, että ei tällä kuuhun mennä. Mutta joo, palataanpa asiaan, kun aihetta ilmenee. Ja nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.